Moi vaan kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä käyn 4 eri kodissa. Ja jokaisesta mä annan piste, kun mä kerron ne sitten lopuksi. Elitkäs. Ensin mun takana on tämmöinen pieni koti. Joo. Ja mennään katsomaan. Oh. Se oli kahvinen sekin. Toivottavasti se suoruu. Jo päivää, sori, mä oon niin väsynyt. Mä menen tähän sänkyyn. Eli tässä on mun koti, tässä on mun sänky, tässä on mun puhelin. Taas. Mutta tässä on siis tosiaan tuoli, johon kuuluisi toi reppu. En tiedä mitä on tapahtunut, kun se ei meinaa pysy. Noin. Sitten tässä on mun ruokapöytä, missä mä syön. Siinä on jotain. Sitten tuolla on hieno taulu, mikä pitäisi ripustaa, mutta... Ja mun koira, se on karannut. Mä menen etsiä sen. Sori, kippajau. Sehän on täällä. Jau, jau, jau. Löysin sun koiran, se on aivan ihana. Toi on mun koira. No niin, se on. No, kyllä se oikein on. Seuraava kotiin. Moikka. Moi moi. Tää. Sitten tässä on ensiksi. Niin, eli tässä on siis tommonen hylly, jossa on joku kirja. Tässä on meidän hevonen, joka on hevonen, poni siis. Tässä on minä. Sitten tuossa on lasten leikkiteltta. Sitten tuossa on niitä sängyt. Tuolla on kaappi, tuolla mä teen aamupalan. Tällainen ottaa vaatteet ja riisuu. Tuossa on meidän tabletti, mistä katsoo telkkariin. Siis telkkari. Mistä katsoo telkkariin, mutta se saa kiinni. No avataanpa se. Ei Elli nyt. Ja tuossa on niitä lampuja. Sen semmoista. Bussia ruokaa ja porkkanaa, taulua, omenaa, kulhoja. Sen sellaista. Annan pisteeksi vaikkapa pistenumero. Ai niin mä en saa kertoa nyt. Mutta joo, mä oon jo miettinyt sen. Ops. Seuraava koti on mun täällä. Jarno, herätys. Mitä et oo yrittämässä viedä tätä autoa? No en mä yritä, mutta miksi sä asut tässä? No kun työpäivä tällä menee pötkäksi, niin joudun nukkumaan autossa. Joo, nyt on ilta. Nyt on kyllä aamu. Ja tuolla on siis ohjaamo ja sen sellaista. Eikö ratti näy? No. Just joo. Mutta piste mietitty. Ja vielä viimeinen koti. Mulle vaan sanottiin, että talon taakse jonnekin. No, avataanpas tää hönkkäli sitten. Voi, mitä ihmettä. Nyt pakoon. Mä kerron pistekohta. Sitä ajamaan. Sinä lähde kyydistä. Minä jään. Eli, no niin. Piste tulee tässä. Eli tuon tämän talon
sai 5. Tämä talo sai myöskin 5. Tämä talo sai 2. Ja tämä 4. Ja nyt joku antaa lisäpisteet jollekin talolle ja se sitten voittaa. Jarno, no juu, että voitsitko antaa jollekin talolle lisäpisteen 6. Vaikka tämälle talolle. Selvä, eli se on se talo on voittanut siis ja mä menen onnittelemaan sen, koska sille on palkintokin. Hihi, sille on palkintokin. Mennään eteenpäin. Etsitään se. Hui miten kuuma alkoi. Mistä alkuvaatteessa. Mennään. Pokaali on parastettu. Missä se on? Se pitää löytää. No, mä antaa sille ton ämpärinkin. No niin. Oho. Ups. Ämpäri tippuu kesken kaiken. Eikä se halua tulla enää takaskaan. Nyt se tuli. Mennään nyt eteenpäin. No niin, mä tulin onnitelemaan sun tällä ämpärillä, kun sä voitit. No kiitos, eipä kestä. Joo, ja sulle on toi luu. Kiitos kun katsotte videon ja kommentoikaa mikä video voisi olla seuraava. Moi moi!